Moikka! Multa oli pyydetty sellaista kysymys-vastausvideoa. Ja sitten mä olin itse luvannut, että mä tekisin sellaisen videon, missä mä vastaisin sellaisia kysymyksiä, mitä siellä kommenteissa on niin kuin tullut. Niin tosiaan niin tällä videolla vastaan niihin kommenteissa olleihin kysymyksiin ja kommentteihin. Mutta tämän videon kommentteihin voi sitten jättää kysymyksiä, jos teillä vielä on jotain sellaista, mihin haluaisitte, että mä näin videolla vastaisin. Niin tehdään silleen. Mutta aloitetaan. Yksi eniten kysyttyjä kysymyksiä on se, että miksi me lopetettiin maatalous. Niin tähän vastaan tällä hetkellä sillä lailla, että syitä ja selityksiä video on tulossa jossain vaiheessa. Siitä tulee sen verran pitkää, että en sitä asiaa nyt käsittele tällä videolla, mutta ihan varmasti on tulossa video, missä kerron ne syyt. No sitten monet kysyy, että viljelläänkö me peltoja edelleen? No ei viljellä, että pellot on vuokrattu. Ja sitten myydäänkö traktorit ja koneet? Traktoreita ei ainakaan myydä, eikä olla myöskään kauppaamassa koneita aktiivisesti. Sitten noista navetassa olevista koneista ja härpäkkeistä ja tavarasta, mitä siellä nyt on, niin niitä ollaan kyllä kauppaamassa. Ihan sen takia, että ne on varmasti sellaista, mitä me ei, niin kuin, ei tarvita. Ja ei haluta jättää niitä nurkkiin pyörimään. Et nyt kun navettaa tyhjätään niin, ja yritetään siivota, niin kun olisi paras vaihtoehto, että kun siellä on kuitenkin sellaista ihan käyttökelpoistakin tavaraa, että ne pääsis niin kuin sitten käyttöön vielä. Niin sen takia niitä nyt ollaan sitten kauppaamassa, että kun siellä oli kommentoitu, että on kiire myydä, niin se on se syy. Että ei niitä tarvitsisi sitten siirrellä paikasta toiseen ja etsiä sitä jemmapaikkaa niille. Sitten oli kysytty, että mitä navettaan on tulossa. No, tällä hetkellä ainoa varma tieto on se, että se on niin kuin varastona. Ja sitten kun siellä oli tai on se meidän noin porakaivossa on kyllä pumppu, mutta ne painesäiliöt on siellä navetassa. Ja sitten siellä on se vedenpuhdistus, härpäke, niin ne vaatii lämpöisen tilan. Eli sitä tarvitsee siellä vähän modata sillä lailla, että me saadaan ne lämpöiseen tilaan. Se painesäiliöthän siellä niin kuin on jo lämpöisessä tilassa, mutta se vedenpuhdistaja, niin se niin kuin tavallaan ei ole nyt sen jälkeen, kun ei enää lehmiä ole. Ja tähän samaan sitten liittyy se, että sitten sitä maitohuonetta vähän silleen fiksataan, että sinne saadaan sitten sellaista muutakin lämmintä tilaa. Sellainen projekti tuossa on nyt tulossa vielä ennen talvea. Et ei niinku
sinne siellä kommenteissa oli, että arvoteltu, että olisi niin kuin kuntosalia tulossa, mutta ei ole kyllä mitään kuntosalia tulossa. Ainakaan nytte. Sitten oli ehdotettu sieniä ja sienien kasvatusta ja matojen ja vaikka mitä, mutta ei ainakaan nyt tässä vaiheessa. Ei ole todellakaan sellaista tarkoitus. Ja muutenkin tuosta navetan nyt käytöstä, niin en ole sinne nyt ottamassa mitään eläimiä ainakaan tässä vaiheessa. Kanoja on kovasti ehdoteltu, mutta ja en nyt hullumpia, nehän olisi ihan sellee, siinä mittakaavassa, että niin kuin itselle, että saisi munat, niin sehän on ihan ok, mutta ei ainakaan nyt vielä. Ja tähän liittyy myös se, että niitä helkaa ja peikettä ei jätetty. Että tosiaan, kun yli 30 vuotta, kun on ollut sitoutuneena, niin kyllä se nyt sit sai riittää tällä erää. Että vaikka siellä ei olisi kuin yksi eläin, niin kyllä se vaatii sen oman huolehtimisensa. Ja nyt ainakaan ei ole mitään halua sitoutua enää. Mutta katsotaan, mitä tulevaisuudessa sitten tapahtuu. Ja tähän liittyen sitten, niin kun ne lähti silloin ne 13 lehmää ja sitten se untuva hieho sinne teuraaksi, niin sitten oli hirveä ihmettely siitä, että miksi helka ja peike jäi. No ne jäi sen takia, että mä oon luvannut itselleni, että jos joku lehmä poikkii vähintään 10 kertaa tai siitä tulee 100 tonnari, niin ne ei joudu lähtemään teurastamolle. Että ne lopetetaan sitten kotona. Ja helkaa on etenkin niin kiintynyt, että en pystynyt sitä lähettämään mihinkään. No tähän sitten liittyy sellainen kommentti, että miksi niitä lehmiä pitää sitten pitää niin vanhaksi, jollei niitä voi laittaa teuraaksi. Niin fakta on se, että mitä vanhemmaksi sä pystyt pitää sit lehmää, niin sitä kannattavampi se on. Et niinku kaikista huonoiten kannattavia on ne, jotka joutuu ensikkona poistamaan. Mutta sitten mitä useamman kerran se poikii, niin sitä kannattavampaa se on niinku taloudellisesti. Niin siitä niihin ollaan niinku pyritty niihin, että ne olisi mahdollisimman monta kertaa poikineita ja niihin 10 kertaa poikineisiin, niin oliko meillä 3 on ainakin ollut. Mä en muista poikiksi tikarikin 10 kertaa. 3 tai 4 niitä oli. Ja ne on ansainnut sen, että ne saa sitten kotona päästä vihreämmille laitumille. Et kyllä ne on niin kuin jo tuottanut niin paljon, että ei se ei sitten enää tunnu missään se lasku, että ne lopetetaan ja sinne Honkajoelle. Menevätten. Ja
Sitten yksi ihan ihmeellinen kommentti mun mielestä oli se, että nyt sitten kun nämä kaksi lopetettiin kotona, niin ollaan muka ahneita, kun ne lopetetaan kotona ja menevät Honkajoelle. Tätä kommenttia mä ihmettelen ihan hirveästi, että jos mä maksan, niin mä oon ahne. Mä ymmärrän, että jos mä haluaisin rahaa, niin silloin olisin ahne. Mutta se, että mä oon itse maksumiehenä, niin mä oon ahne. Tää ei oikein nyt mun logiikkaa mene mitenkään päin. Joku voi varmaan tätä sitten mulle avata. Joo, eli siinä oli niinku Helkan tarina. No sitten Peikellä hän oli se lonkkavika. Siitähän mulla oli jo videoita silloin, että mitä sille kävi, että kun se ei siinä pares päässyt ylös ja me ihmeteltiin, että mikä sillä on. Niin sitten se myöhemmin sitten selvisi, että se johtui sen siitä lonkkaviasta. Ja eläinlääkäri silloin sanoi, että sitä ei kannata sitten laittaa menee teuraaksi. Ja sen matka voi olla sille liian rankka seisoa siellä autossa. Ja varmasti joutuu tönityksi. Sen jalka voi pettää milloin vaan. Ja jos se sitten rojahtaa sinne autoa pötkölleen, niin se kuskihan on pulassa sitten. Ja tietäisi meille vielä isompaa laskua, mitä nyt tuli, että se kotona lopetettiin. Niin Peikettä ei sen takia ei voinut. Ja se oli sitten ihan hyvä, että niitä oli kaksi. Tuossa jäi sitten vielä odottamaan, kun muut oli lähtenyt, että kukaan ei jäänyt, kenenkään ei tarvinnut jäädä yksin. Koska Helkaa kun sitten ulkoilutettiin, niin Peikehän oli ihan hädissään sitten, että kun se nyt jäikin yksin. Siksi vähäksi aikaa. Ja tosiaan niin sen takia niitä ei sitten jätetty, että koska ne sitoisi sinne edelleen meitä. Arpea hyppelehtii siinä. Ja ehkä sitä voi olla vaikea ymmärtää, mutta tosiaan kun nyt yli 30 vuotta näiden kanssa on touhunnut, niin kyllä se nyt vaan sitten sai tällä erää loppua. No sitten tuosta on kysytty, että missä me ollaan ilmoitettu näistä myytävistä tavaroista. Niin mulla oli tuolla Facebookissa eräässä ryhmässä, minkä jäsenenä olin, niin ilmoitus. Sen kautta on mennyt osa. Ja sitten ihmiset, jotka on katsellut näitä meidän videoita, niin sen perusteella sitten loput. Ja ei mulla missään muualla ole ollut tai meillä ilmoitusta. Ja no sitten vielä tähän lehmistä luopumiseen, niin siellä oli kommentoitu silleen, että kun ei se sureta meitä. Kaksi vuotta sitten, eli keväällä 22 tehtiin päätös, että pari vuotta vielä pidetään, niin siinä ajassa on kerennyt tekemään surutyötä ihan riittävästi kyllä. Ja vaikka siihen nyt tähän päivään sitten, milloin ne lähti, niin tosiaan sen pari vuotta oli valmistautunut, niin kyllä se silti kosketti, että ei se missään tapauksessa helppoa, että
että onhan se niin suuri elämänmuutos. Ja etenkin itse, kun olin erittäin kiintynyt lehmiin. Niin kyllä se edelleen niin kuin tuntuu silleen. Nimenomaan just se, että niitä lehmiä ei enää ole. Ja mulla itse työtä silleen ei ole kyllä enää ikävä. Mutta lehmiä kylläkin on. No nyt sitten kun lopetettiin, niin sitten se on tosi moni kysynyt sitä, että päästiinkö jo eläkkeelle. No ei päästä eläkkeelle vielä, että melkein 10 vuotta vielä eläkeikää. No sitten tästä herää kysymys, että mitä nyt sitten aiotaan tehdä, niin mitään muuta tietoa ei ole, muuta kuin että nyt pidetään niin kuin, siis silleen, oikeista töistä niin lomaa. Et kuinka kauan en osaa sanoa. Et meillä on silleen, hyvä tilanne, että ei nyt heti ainakaan ole pakko mihinkään oikeisiin töihin mennä. Et nyt tosiaan niin navettaa siivotaan niin hyvin kuin se nyt vaan sitten on mahdollista. Raivataan rojut veke. Ja sitten laitetaan tätä pihaa, kun tämäkin on tässä vaiheessa vielä. Ja onhan sitten tuossa vaikka minkä kunnostamista. Esimerkiksi tuo tallirakennus ja sitten tuolla konehallilla, niin siellä on sen pihan siivoustakin. Ja sitten, että niitä koneita sitten saisi sinne, kun nyt katon alustilaa vapautuu, niin saisi niitä loppujakin, mitkä nyt on vielä ollut ulkona, niin sitten katon alle. Ja sitten jos me kerittäisiin vähän mökkeilemään, siis meillä itsellä ei ole mökkiä. Ja tähän liittyy sitten sellainen yksi kommentti, kun siellä oli, että äärettömän hieno idea muuttaa asuintalo kesämökiksi. Mä olin tämän kommentin kanssa silleen huulipyöreänä ja yritin kysyä, että mitä tarkoitat. Mutta mä en oikein saanut siihen kyllä vastausta, koska meillä ei ole mitään kesämökkiä todellakaan. Että se, missä me nyt oltiin, niin ei ole meidän vaan sukulaisen. Ja moni on sitten kysellyt sitä, että no entäs kissit, tuleeko kissit mukaan. Niin nyt kun me oltiin se yksi yö pois kotoa, niin meillä oli tänne kotio sovittu hoitaja. Eli jos ollaan vaan yksi yö pois, niin sitten me saadaan, jos silleen sopii tälle ihmiselle, niin saadaan kissoille hoitaja tänne kotiin. Mutta sitten, kun lähdetään pitemmäksi aikaa, niin on tarkoitus kissit ottaa mukaan. Ja sitten kun mä oon puhunut siitä, että aletaan sitä vaellusta harrastamaan, no eihän niille reissuille tietenkään voi sitten ottaa kissejä mukaan. Niin sitten kissit saa tai pitää viedä jonnekin hoitoon, että ei missään tapauksessa ne ei tule jäämään omin päiteen tänne meille eikä minnekään muuallekaan, että kyllä niistä huolehditaan. No sitten niin sellaisia, ai niin joo. Se vielä tuohon helkalehmään, niin siitä oli kysymys, että tuliko helkasta 100 tonnaria, niin ei tullut. Olisi tullut, jos olisi saanut koko tämän lypsykauden lypsää, mutta nyt niin se jäi ton verran vaille. Eli sellainen 98 000 maitokiloa.
ja sitten tuo energiakorjattu maitotuotos, niin se jäi sellaisen 250 kiloa vaille 100 tonnista. Eli 99 734 tarkalleen oli se EKM. Mutta se ei todellakaan himmennä helkaa, miltä se mun muistoihin jää. Että. Ja saatiinhan me se 100 tonnari mainio. Ja sitten tosiaan helka pääsi näin lähellä. Ja tuolla tikarillakin, niin sillähän jäi kans sitten vaan ihan pari tonnia vaille se 100 tonnia. Silloin kun se piti lopettaa. Joo. No sitten siellä on sellaisia muita kysymyksiä myös, mihin nyt tällä videolla vastaan. Nyt kun toi teltta on tuossa terassilla, niin on kysytty, että kuka siinä nukkuu, niin isäntä on nukkunut siinä. Ja toi on se meidän vanha teltta ja sen takia se on tuossa terassilla, koska se ei enää ole niin hyvä, että se pitäisi sadetta. Niin sen takia se on tuossa terassilla ja isäntä siellä siis nukkuu nyt kesäisin. Sillä oli se jo viime kesänä tuossa. No sitten lantikasta on kysytty, että missä lantikka on, kun se ei ole tässä pihalla. Lantikka on tuolla tallissa. Siis siellä, missä se on niin kuin aina talvisin mulla ollutkin. Mutta nyt se ei ole ajossa, että pärjätään ihan hyvin tuolla yhdelläkin autolla. Mutta todellakaan ei ole lantikkaa hukattu minnekään. No, sitten on kysytty, että onko ne sängyt nyt hyvät. Siis ne patjathan me uusittiin ja tyynyt, niin on todellakin hyvät. Että ei ole kadottanut pätkän vertaa, että ostettiin. Että tosi hyvin on nukkunut ja mukava on nukkua. No sitten on kysytty talon esittelyvideo. Tähän onkin jo sitten heti siellä kommenteissa vastannut, että en aio tehdä sellaista, että jotain asioita on, mitä mäkin haluan pitää yksityisenä. Ja tämä nyt on sitten sellainen, mulla on paljon videoita kyllä tehtynä tuolta meidän sisälläkin, niin sen verran nyt sitten siitä on halunnut paljastaa, mutta en tee mitään esittelyvideoa. Jotkut ihan esittelee ihan noista, mitä nämä nyt sitten on. Niistä hälytin ja kameroista alkaen, että siis tiedättekö paljastaa, että missä on kamerat, mitkä kuvaa, niin kuin jos joku tulee varkaisiin. No minusta aivan älytön idea paljastaa valvontalaitteet. Eihän siinä ole mitään järkeä. Sen takiahan ne siellä on nimenomaan laitettu sitten sillä lailla, että jos joku hiippailee, niin ei osaa varoa niitä sitten. Mutta kukin tyylillään. Mutta mä oon ajatellut, että silloin kun tää meidän pytinki on rakennettu, niin mä oon ottanut hirveästi valokuvia ja jotain videoitakin on. Niitä on monta muistikorttillista. Jossain vaiheessa sitten, kun mulla on aikaa oikeasti eikä mitään muuta, mistä mä nyt aihetta videoille, niin mä voisin sitten alkaa niin kuin tekee sellaista videoa toki tosiaan, mikä on niin kuin ton pytingin rakennusprojektista. Mutta yhtään en osaa sanoa, että koska sellainen aika tulisi, mutta mä oon jo sitä suunnitellut tässä pari vuotta ainakin, että voisin tehdä. Ja niin siihen voi hyvinkin vielä se pari vuotta sitten mennä ennen kuin sellainen tulee. Mutta sellaisen voin tehdä kyllä sitten.
No sitten vielä pari kysymystä, tai kysymys ja kommentti. On kysytty, että onko meillä lapsia. No ei ole lapsia. Ja ihan omasta vapaasta tahdosta olemme lapsettomia. Eli kumpikaan ei ole halunnut. Siihen on taas sitten omat syysä ja siitä ehkä sitten joskus jollain toisella videolla. Ja tähän liittyy sitten sellainen kommentti, että valtiolle sitten menee tämä tila, niin ei todellakaan mene, että meillä on jo kymmeniä vuosia sitten tehty testamentit. Niin ei ole pelkoa, että menisi valtiolle mitään. Mutta tässä nyt oli tosiaan näitä tällaisia kysymyksiä ja kommentteja, mitä siellä nyt on enemmän kuin yksi tai kaksi kertaa kysytty. Jos nyt heräs sitten vielä jotain kysymyksiä, mitä haluatte tietää, niin teen sitten videon niistä. Joten ei muuta kuin kirjoittamaan vaan sitten kovasti niitä kysymyksiä sinne kommenttiin. Palataan sitten sellaisen videon merkeissä, missä mä vastaan niihin kysymyksiin jonkun ajan päästä. Mut nyt tällä kertaa kiitos videon katselusta ja moikka!